voitti ainoastaan 5 ja ottanut 1 ratkaisemattoman ottelun. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 69,8 kiloa. Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner from Lithuania, Sergei Grasenko! Punaisessa kulmauksessa suomalaisen vapaa-ottelun supertähti, joka on omalla ammattilaisurallaan voittanut 20 ottelua ja hävinnyt 8. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,3 kiloa. Hän edustaa GP Kymiä sekä Primus Fight-tiimiä. Punaisessa kulmauksessa Anton Double Hall Kuivanen! No, Marse, alkaako kädet jo hikoilemaan? Joo, pikkuhiljaa. Niin kuin ollaan käyty aikaisemminkin tänään läpi, että näissähän historiaa kukaan, no ei puhuta mitään. Lähdetään katsomaan matsia. Lähdetään katsomaan, joo. Kova ottelu tulossa varmasti. Molemmat Euroopan huippumiottelijoita ja Sergei Grasenko, kovan luokan ja alussa ottelija. tarkkana, no niin, nyt lähdetään, kosketaan hanskoja. Ja siinä lähtee heti Grasenko kokeilemaan etäisyyttä. Aika pitkältä tulee ja kepeällä jalalla sieltä Grasenko kanssa. Ja siinä alapotku. Terävästi lyö Grasenko sinne etumaista. Anton onneksi pitää siinä käden ylhäällä, kun potku lähtee. Ja hyvin kattelee Kuivanen tilannetta. Yläkerrassa on liikettä. Ja hyvä potku kylkeen. Ja se sattui selvästi. Se sattui selkeästi. Näki käden liikkeestä. Joo. Täysi suoja ja taas alas potku. Erittäin kovia potkuja tulee. Erittäin aggressiivisesti Anton lähtee nyt tähän otteluun. Hieno rento. Ja nyt lähtee Grasenko yrittää alasvientiä. Kyllä. Ja saakin Antonin nyt. Anton lähtee sitten hakemaan omaa peliä siinä. Ja se selastamaan edessä. Kyllä. Grasenko, kuten sanottiin, moninkertainen sambon mestari ja varmasti kovan luokan mattomies, mutta niin on myös Antto Kuivanen. Hän on erittäin hyvä painija ja kyllä tässä varmasti Grasenko saa tarkkana olla suomalaisen kaardissa ja hyvin kaivaa siellä Anton. Grasenko ei kiirehdi noiden lyöntien kanssa. Ilmeisesti haluaa vaan hakea parempaa positioa ennen kuin lähtee yrittämään lyöntejä. Hyvin Anton kaivaa nyt jalat tonne väliin. Grasenko. Ja saako heitettyä tosta? Ei vielä ainakaan. Lähteekö triangeli sieltä? Triangelia lähti hakemaan. Eli jalkapuristusta, eli triangelia. Antto Kuivanen lähtee sieltä rakentelemaan, mutta aika hyvin Grasenko pitää tuosta keskivartalosta kiinni, pitää painon alhaalla, pitää painon hyvin päällä. Aika vähän lyö tosta päältä, mutta toisaalta Antto Kuivanen puolustaa hyvin tosta selältä, hakee koko ajan ristiin kättä sieltä. Ja tällä hetkellä Anton näyttää rauhalliselta. Erittäin rauhallista, todella hyvää. Odottaa, nyt hakee. Ja nyt tuomari kommentaa, ottelijat pystyy. Ihan oikein, silloin kun ottelu ei ole aktiivista, tai vaikka se on aktiivista, mutta ei varsinaisesti mitään tapahdu, niin silloin kun ottelijat komennetaan pystyyn. Ja nyt vaan tarkkana siellä Kuivanen. Oi, mikä se osui hienosti. Siinäkö se tulee? Se osui kyllä, se pusui hienosti. Kuivanen hyvin kattoi sen tilanteen vielä. Grasenko haluaa totta kai ottelun mattoon, kun tollasia kolahtelee. Nyt täytyy sanoa, että Kuivasen potkuissa on ollut tänään ruutia. On kyllä. Oli sen verran kova potku, niin kuin sanoit, että ei halua ottaa lisää ja nyt hakee alapotkulla Anton pehmittää. Ja hyvin tuonne keskivartaloon vasenta sitten. Et sieltä on löydetty pari uutta asetta. Anton ei mielestäni ole niin hirveästi potkinut aikaisemmin. Ja nyt nähdään itse asiassa aika paljon potkuja. Todella hienoa ja mielestäni yleisökin alkaa heräämään mukaan tähän otteluun. Pääottelu lämmittää tämän kulttuuritalosalin. Se mikä tärkeää, kun katsoo tuota Antonin ilmeitä, erittäin rauhallista tekemistä ja koko ajan selkeästi tietää mitä on tekemässä seuraavaksi, ei mitään hutilointia. Kyllä. Ensimmäisestä erästä hieman alle minuutti 30 sekuntia jäljellä ja kyllä
hienosti on Anton Kuivanen otellut tähän asti. Nyt vaan tarkkana ja pidetään oma pää puhtaana siellä ja katsotaan mihin tää ottelu. Siinä pari ihan hyvää osumaa Sergei Gresinkolta. Antto nyt selkeästi hakee näillä potkuilla. Kyllä huomaa, hakee, että ne tuntuu lähtevän kyllä noin potkut sen verran ärhäkästi. Minuutti jäljellä tätä ensimmäistä erää. Ja polvia yritti. Ja Gretchenko jälleen yrittää sinne mattoon viedä. Hyvin Anton purkaa. Pääsee kyllä pälkähästä. Hän hakee itse asiassa tuota polvea sillä lailla, että hän toivoisi, että Gresinko lähtee tonne jalkoihin. Hyvä! Oi, siinä oli hyvä osuma. Vasen osuu kyllä. Kyllä se tuli ja siinä vähän pehmenee nyt kyllä Liettuan mies, että hän on kovissa marinoidus. Siinä nyt aletaan jo. Antto selvästi rentoutuu. Ja kyllä koko ajan. Potkut lähtee tänään erinomaisella voimalla. Ja on rentoa ja terävää Kuivasen tekeminen taas. Tosta nyt ei paista millään tavalla mikään yliyrittäminen tai semmoinen toista jäykkyys tai nyt olisi jollain tavalla nyt on kivaa, niin kuin hän sanoi, että mennään ja nautitaan. Erinomainen